Voi voi, nyt ne sitten on revennyt nää Laslun vanhat pyksorit. Onhan nää jo vissi ollut 2-3 vuotta. Melkein jatkuvasti vielä ollut jalassa ja nyt ne tuolla töissä repes. Ne oli jo valmiiksi pikkasen revennyt, mut nyt ne repes oikein huolella. Ne täytyy tohon pistää vähän paikkaa lisää. Otin tuolta turhan yhden reisitaskupoikan pois ja pistetään tuohon tommonen noin päälle, niin nehän on 6 taas. Töissä ainakin menee. Kun ei päivähoitopaikkakaan enää kustanna uusia työhousuja. Se on pakko käyttää omia vaatteita sitten, ei voi mitään. Huonoksi on mennyt maailma, kun ei enää työhousuja edes saa niin sanotusti työpaikan puolesta. Ei se haittaa. Pistämme kuumaliimalla paikan kiinni. Kuumaliima on hyvä käyttää. Joo, otin tuolta yhden turhan taskun pois, millä ei tee yhtään mitään. Nää menee työhousuina hyvin vielä. Oli ja se uudet tilattava tilalle. Kyllä nää vielä menee kumminkin työhousuina. Kohta liimaamme paikan tohon. Siellä on vähän teippiä tuolla toisella puolella, ettei sotke. Katsotaan onnistuuko. Köyhän on pakko jotain yrittää. Joo, saiskohan tän teipin pois. Toinen puoli on jo liimattu. Jos laittais tänne toiselle puolelle samanlaisen paikan. Katotaan onnistuuko. Sehän lähti hienosti pois. Näistähän tulee ihan uudet vielä näistä housuista. Taidan laittaa vielä tänne toiselle puolellekin paikan, niin tulee ainakin parempi kuin uusi. Otetaan toinen. Teat saa kyllä. Näillä ei ole mitään virkaa näillä alimmaisilla taskuilla, niin otetaan lisää paikkaus kangasta. No niin, housut on paikattu. On tää vaan hieno laite tää. Kuumaliimapistooli. Tätä on tarvinnut jo moneen hommaa. 5/5 ostos. Nyt on molemmin puolin tollain paikka. Kyllä nää vielä työhousuista käy. Ei oo muitakaan hyviä housuja, mitkä mahtuu jalkaa. Joo, hienosti homma onnistuu. Kuuma liima käy moneen. Joo, hyvä tuli. Kyllä nää vielä töissä menee kummasti. Ei mulla taas muuta. Liksataan kuumaliimalla, kun ei ole ompelukonettakaan. Neulalla ja langalla ei vitti ruveta ompelemaan, on sen verran iso homma. Saa nähdä kauan tuo kestää. 5/5. Ruopi auttaa. Meniköhän liimaa ehkä 2. Meniköhän yksi tälläin vai 2 tällaista puikkoa meni liimaa. Tällaista. Kuuma liima auttaa.